Tiedätkö, kun sä oot keitolla ja pitää vetää 2 päivää putkeen. Ei niinku yhtä, vaan 2 päivää putkeen, se on tuppula. Tätä jurria, se tuppula. Tässä tulee musta surma, ajaten dammoke kun junas turma. Jos käyt mulle ukottaa, mä tuhon kaikki niin kuin oma turma. On kova tahko mase, tossa on teille hunti. On niin vitu feimi, et 50 Cent tekee mun vitu stuntin. Oot sä valmis tuplaa? Joo. Oot sä valmis tuplaa? Tänään vedetään tuplaa ja huomenna myös. Se on se juttu, kun vedetään perjantai ja lauantaina, se on tuplaa. Tänään viikendin kauhan juura sikki, ja sä uskonen lipase sikkii, dikkii ku mikkii. Turha väität meikä on tonttu, syön kaikki sun karkit niin kuin rohmujonttu. En mä pääse pitkälle tällä heitolla, puhun hitaammin kuin Mikko Vuonamo keitolla. On niin siistiä, et ei tarvi pilkkiä, taustalla nyökkää MC Nilkki. Karhuja nalle, puhuu Teddy ja Jogi. Onko Tuomas Nurminen Suomen Snoop Doggi? Sit sä pudotit sen ylläriin, meil on Karri Ruuskasen synttäri. Oot sä valmis tuplaa? Joo. Oot sä valmis tuplaa? Tänään vedetään tuplaa ja huomenna myös. Se on se juttu, kun vedetään perjantai ja lauantaina, se on tuplaa. Mun edellä kulkee iso höly, täältä tulee MC Pöly. Tänä viikonloppuna vedetään tupla, poistetaan otsasta iso kupla. Ollaan tuhmii sikamaisia, eikä unnota yhtään naisia. Jos tuntuu, että pelkäät, ota iisisti ja kiipee selkää. What up?